Mä oon Luuna Rossi ja oon Rovaniemeltä, 18-vuotias. Mä oon Miisa Viitala ja tuun Sallasta ja oon 17-vuotias. No, mulla varmaan ainakin se, että mulla veli harrastaa just näitä autoja, niin varmaan sen kautta on päätynyt. Ja mullakin vähän, että siskon kavereita on niin ollut halleilla ja sitten on ollut aina siellä mukana, niin on tullut vähän semmoinen, että olisi ihan kiva itsekin osata. Tässä on ensimmäinen vuosi on tämmönen perusautoala perustutkinto. Ja sitten tulee haku, että haluanko mekaanikoksi vai automaalareksi. No, rentoa ainakin. No, teoriassa mulla on vähän semmoisia perusjuttuja, että renkaanvaihtoa ja öljyjen vaihtoa ja kaikkea tämmöistä. Varmaan nämä hallitunnit, että saa käytännössä tehdä näitä hommia. Ja oppinut uutta. Ne on tosi mukavia ja rentoja ja Niiden kanssa on kiva tehdä töitä. niin. No, jos saa tehdä tätä vähän semmoista erikoisempaa, että ei vaan pelkästään niitä peltivaurioiden korjaamisia ja siihen vaan maali päälle. Joku automaalausfirma, että siellä kanssa voi tehdä niitä kuviomaalauksia, jos on saanut jotakin harjoitusta.